Riikku Herralla. Tervetuloa keskustelemaan yrityskaupoista. Kiitos, moi. Sä oot ostanut vastikään osuuden eläinklinikka Andeliinista. Mm. Mistä moinen ajatus lähti? No voi kuule. Tämä on itse asiassa aika pitkä tarina. Okei, mulla on aikaa. Kerro. Joo, koska siis viime kesänä semmoisessa kollegoiden ryhmässä Liisa ilmoitti, että hänellä on tämmöinen ihana paikka tuolla Törnävän piirillä, Seinäjoella. Ihana paikka, ihania asiakkaita. Että hänellä olisi tämmöinen. Ja sitten mä olin, että jes, että tämähän kuulostaa täydelliseltä työpaikalta mulle. Ja mä laitoin sitten Liisalle viestiä, että hei, että mä oon tämmönen hippunen ja että mä voisin tulla sulle töihin ja varmasti saatais jotain kivaa aikaa. Ja sitten Liisa on silleen, että ei, että nyt sä ymmärsit väärin. Että tää oli yrityksen myynti-ilmoitus ja mä tarjosin siis itseäni töihin. Mä olin lukenut sen koko ilmoituksen väärin. Ja sitten mä olin tietenkin tosi harmissani, että mitäs nyt tämän kanssa, että en vielä niin kuin pysty lähteä yrityskauppoihin ja että no nyt ei ole oikea aika, mulla on pieni vauva ja kaikki, että no tämä ei nyt sitten sovikaan mulle. Mutta se ajatus jäi siitä kytemään ja se jäi kytemään aika isosti. Ja sitten syksyn aikana muutaman mutkan kautta, niin sitten me päädyttiin siihen, että no ehkä tästä voisikin tulla jotain ja nyt me ollaan tässä. No, loppu hyvin, kaikki hyvin. Kyllä, toisin sanoen aloitettiin siitä, että Liisa oli, että ei, nyt sä ymmärsit ihan väärin. Mutta päädyttiin siihen, että okei, nyt me ollaan yhtiökumppaneita. Ja alkuun yrityskauppaa tehtiin ihan erilaisella kokoonpanolla. Ja sanotaanko näin, että se muovautui siinä matkalla pikkuhiljaa siihen suuntaan. Että loppujen lopuksi Liisa oli, että mitä jos hän jäisikin tähän itse vielä? Mitä jos hän jäisikin tänne ja oltaisiin yhdessä. Ja niin siinä nyt sitten kävi. Eli Liisan tarkoituksena oli alun perin kokonaan myydä yritys pois. Joo, kyllä. Ja nyt te olettekin yhtiökumppana yhdessä. Joo, eli näin siinä kävi, että meillä kävi kaikilla tuuri. Me saatiin Liisa jäämään tänne ja nyt meillä on sitten yhteinen klinikka. No, mutta toi kuulostaa hyvältä. On. Onko sulla ollut aikaisemmin ajatuksena niin kuin perustaa vaikka oma yritys, vai ootko aina ajatellut, että lähtisit jollekin töihin? No, mä oon ollut töissä muilla. Ja mun perheessä on yrittäjyyttä. Ja se on aina ollut vähän semmoinen, että vitsi, että joku päivä vielä mä perustan oman klinikan tai haluan työllistää itseni. Ja jotenkin se on aina ollut semmoinen haave, että mä haluaisin niin kuin pystyä luoda semmoista omanlaista niin kuin, työskentelytapaa ja jotenkin sille, mun mielestä yrittäjyys on kauhean kiehtovaa ja sit mä ajattelin, että joku päivä, mutta että ensin pitää tehdä töitä muille. Ja tää tuli vähän nopeasti, eli tää tuli vähän yllättäen ja mä olin ehkä ajatellut mun polun alkuun vähän toisenlaisena, mutta tää tulikin ihan täydelliseen kohtaan ja mun unelmat toteutui vaan vähän aikaisemmin kuin mitä piti. Toi kuulostaa kyllä aika ihanalta. No, se on aika ihanaa ja se on kyllä ollut semmoinen, että miten voi käydä tämmöinen mäihä. Et kaikki meni jotenkin niin kivasti ja sitten vaikka kyse on yrityskaupasta ja alkuun mietin ihan omaa klinikkaa tietenkin, mutta mulla kävi vielä parempi tuuri. Eli mä sain sen vanhan kokeneen yrittäjän siihen mun kanssa, niin sehän oli niinku lottovoitto. No miten, kun te lähditte yrityskauppaa niin, tai ylipäätään kaupasta keskustelemaan, niin mistä asioista te aluksi puhuitte ja mitkä asiat oli sulle niin kuin aluksi vaikka tärkeitä? Ja oliko ne samoja asioita, joilla oli merkitystä sitten itse kaupan teossa? No alkuun mä kävin katsomassa klinikkaa. Meillä oli tosiaan alkuun eri kokoonpano, millä ajateltiin yrityskauppaa tehdä me käytiin katsomassa klinikkaa. Tietenkin siinä oli niin kuin alkuun paljon semmoista, että no mitäs laitteita ja mahdollisuuksia siellä on ja että minkälaiset ne tilat on itsessään ja että no tietenkin asiakaskunta on semmoinen, mikä yrityskaupassa vähän niin kuin siirtyy, niin että minkälaisia asiakkaita siinä on. Ja musta tuntuu, että se matka oli pitkä. Ja me tehtiin sitä aika pitkään ja se koko ajan niin kuin vaan niin kuin syveni ne asiat silleen, että yksitellen tuli niin kuin tärkeitä asioita. Mutta musta tuntui, että ne pysyy aika samana sit niin kuin loppuun asti. Liisalla oli siinä jotenkin niin kiva ja semmoinen valmis paketti, että siihen oli niin kuin ajatuksena, että jos olisi tehnyt kokonaisen yrityskaupan, niin siihen olisi ollut helppo hypätä.
mutta toisaalta sitten näinkin, niin se oli jotenkin niin valmis paketti, että siihen oli ihana ja helppo tulla. Ja musta tuntuu, että mä kiinnitin niin kuin koko ajan samoihin asioihin huomiota. Tietenkin sitten niin kuin, oli paljon semmoista, että se oli myös oppimatka, että pankkeihin ja yritysneuvoja ja tämmöisiä paljon vaikeita asioita, mistä minulla ei ole mitään kokemusta. Et sillä tavalla oppimatka, mutta mä koen, että kuitenkin se fiilis oli ehkä se niin kuin tärkein ja semmoinen kokonaisuus siinä, mitä katsottiin. Näistä asiantuntijasta pitääkin kysyä, että käytittekö asiantuntijoita molemmat ja jos niin, minkälaisia? No Liisa käytti asianajajaa toki varmasti siinä, vähän vähemmän tiedän hänen jutuista, mutta minä olen käyttänyt Seinäjoen uusyrityskeskusta. Neuvoa antavaa ja sieltä käytiin muutaman kerran hakemassa neuvoa ja sitten aika paljon mua auttoi suoraan sanottuna pankista omaa SP:ltä Ossi Viljanen, että mä sain kyllä sieltä isoja apuja ja briefiä ja tukea yrityskauppaan, että ihan tosi iso kiitos myös hänelle. Tämä on nimittäin sellainen mörkö monesti kuulee puhuttavan siitä, että jää niin kuin yksin, kun ei osata etsiä sitä apua. Mutta sitten taas täällä seinällä tuntuu, että tosi hyvin on tarjolla apua. On sitä maksutonta palvelua ja sitten on nimenomaan näitä maksullisia palveluita, että jos vaan osaa avata suunsa, niin apua saa kyllä. Kyllä, ja jotenkin me lähdettiin niin kuin heti silloin niin kuin alkuun, että no eihän me, niin kuin, jos teet eläinlääkärin duunia, niin se on aika erilaista kuin sitten tämmöisten ja raha-asioiden ja kaikkien pyörittely niin alkuun. Ja me sitten ajateltiin, että no, me tarvitaan tähän oikeasti apua. Ei me tiedetä tämmöisistä jutuista mitään, enkä minä varsinkaan tiedä tämmöisistä jutuista mitään. Ja mä oikeasti käytin kyllä niin kuin kaikki hyödyksi, mitä pystyin. Joo. Ja niin kuin ihan niin kuin järjestän jo siitä, että mitä se yrittäminen ylipäätään on. Että mitä kaikkea siihen kuuluu, koska enhän... Ei mulla ollut siitä mitään käsitystä. Ja nyt on yhtäkkiä aika paljonkin jo käsitystä lyhyessä ajassa tullut. On. Lyhyessä ajassa on tullut tosi paljon käsitystä, mutta edelleenkin ollaan oppimatkalla. Ja mun mielestä sekin kuuluu siihen niin kuin uuteen yrittäjyyteen, että sekin on niin kuin oppimatka. Että siinäkin opetellaan. Mä oon onnellisessa asemassa, koska mulla on siinä Liisa, meidän ihana toinen kumppani niin mukana, joka minua opastaa ja ohjaistaa ja näyttää kädestä pitää, että tälleen me tehdään. Mutta ehdottomasti suosittelen, että niin kuin pyytää ja kysyy apua alkuun. No mites, kun sä oot nuori ihminen ja paljon puhutaan siitä, että nuorille yrittäjäaluille on tosi tärkeä yrityksen arvot ja brändi. Joo. Niin kuinka paljon sulla paino eläinklinikan arvot? No mulla paino ne kyllä tosi paljon ja tietenkin niin kuin Seinäjoki on aika pieni paikka ja täällä ei ihan hirveän montaa eläinklinikkaa ole ja vaikka Liisalla mä en ollut töissä koskaan, useammalla muulla klinikalla mä oon ollut töissä. Niin mulla oli hänestä semmoinen ja niin kuin eläinklinikka Andeliinista, eli meidän nykyisestä yrityksestä, tosi hyvä kuva. Ja niin kuin Liisa on jotenkin saanut sen brändättyä ja se on kyllä niin kuin aito se hänen brändi myös, että se on semmoinen lämminhenkinen ja niin kuin pyritään siihen, että saadaan niin kuin asiakkaille semmoinen tervetullut ja hyvä olo ja että meillä on aikaa kohdata asiakas. Ja se oli kyllä mulle tosi tärkeä ja yksi varmasti semmoisista niin kuin isoimmista jutuista, että se kohtasi meillä Liisan kanssa. Ja se on ehkä, tai aika hyvin sanottu toi, että niin kuin brändi on tärkeä nuorille ihmisille. Ja minun mielestä Liisan brändi kolahti minuun. Joo. Varmasti jos olisi ollut toisenlainen, niin en välttämättä olisi ollut niin kuin kiinnostunut sitten ostamaan yritystä. Puhutteli sua? Se puhutteli mua, kyllä. Ja jotenkin koen, että se natsas. No jos palataan vielä vähän siihen alkuhetkeen, kun rupesitte kauppaa vääntämään, niin mitä oli sulla semmoisia pahimpia pelkoja tai uhkia? Toteutuiko mikään niistä? No mikä olisi ollut pahin pelko ja uhka? Se, että mä menen heti konkurssiin. Apua, mun loppuu kaikki rahat ja mä oon aivan PA ja mä en koskaan voi enää ja yrittäjänä mä en ikinä voi enää, mulla ei ole hetkeäkään vapaa-aikaa, mä en voi niinku tehdä mitään. Ja no ei se ole ainakaan vielä toteutunut. Aikaa toki menee paljon ja näin, mutta ja jotenkin niinku, tietenkin se alkuun oli ajatuksena, että apua, minähän joudun ottamaan lainan tätä varten. Että joudun ottamaan lainaa. Ja jotenkin se laina tietenkin pelottaa,
niin kuin alkuun, mutta mun mielestä sekin, siihenkin sain hyvin tuen pankista ja me laskettiin tarkasti ja mietittiin tarkasti, niin ei se siellä mun harteilla tällä hetkellä enää paina semmoisena ahdistuksena jatkuvasti. Joo. Että se hyvä suunnittelu ja jotenkin sellainen, niin se kyllä auttaa asiaa. No mites nyt sitten, kun sä uuteen yritykseen tai olemassa olevaan yritykseen meet toisen seuraksi sinne vähän niin kuin oppipoika-kisälli mentaliteetillä. Kyllä, nimenomaan. Ja missä on pitkään tehty jo töitä tietyllä tavalla, niin jännitikö sä yhtään sitä, että soveltuuko ne toimintatavat sulle ja olikin todella helppo lähteä yhdessä sitten vaikka vähän katsomaan uudenlaisia yhteisiä toimintatapoja? Joo, tämä on tosi hyvä kysymys, aivan siis superhyvä kysymys. Ja no, se oli aika haastavaakin alkuun, että mä luulen, että mua jännitti enemmän kuin Liisaa, koska meillä on yksi ero. Ja minä olen huomattavasti sotkuisempi kuin Liisa, että se oli niin kuin mun suurin huolen aihe ja varmasti mun aiempien työkavereiden huolen aihe, että Liisa on taas tunnetusti todella pedantti ja siisti, okay. että me ollaan pärjätty tosi hyvin. Että no, se on ollut niin kuin, yhteisen sävelen kyllä, siinä. Ja sitten sanotaanko näin, että se on niin kuin varmasti, että murhe oli aika pieni, että mä tiesin, me ollaan tehty Liisan kanssa samassa paikassa töitä, vaikka me ei olla, mä en ole tehnyt Andeliinilla, että me molemmat päivystetään Seinäjön kaupungin pielänä pieneläinpäivystyksessä ja päivystetään siis vieläkin molemmat siellä. Ja mä tiedän, niin kuin, minkälainen Liisa on tekemään töitä, niin se ei niin kuin jännittänyt. Mutta totta kai niin kuin varmasti Liisalla on ollut semmoista, että hän on tietyllä tavalla, koska ne tilat on samat, mitä silloin kun hän on tehnyt siinä yksin. Niin totta kai me ollaan jouduttu vähän jakamaan niitä, että no hei, tämä on nyt vähän sun huone. Mm. Ja tämä on nyt vähän sun huone. Ja tämän takia meillä onkin nyt jo niin kuin tulevaisuuden haaveita sitten enemmän. Että okei, tämä kuulostaa mielenkiintoiselta. Joo. Jatketaan siitä vaikka myöhemmin vielä. Kyllä. Loppuun pitää kysyä, että miltä nyt tuntuu? Hymystä päätelen oikein hyvältä, rohkenen sanoa. Kyllä, siis tämä on kyllä ollut ihanaa. Että mä oon nauttinut aivan älyttömän paljon ja mulla on jotenkin semmoinen tosi lämmin ja hyvä fiilis ja mun mielestä me ollaan vasta alussa, että me saadaan tätä kehitettyä vaikka mihin suuntaan ja jotenkin mä ajattelen, että tämä on semmoinen juttu, joka toivottavasti pysyy ja fiilis on kyllä niin kuin aivan älyttömän hyvä. No hyvä. Haluatko antaa loppuun vielä yhden vinkin yrityksen ostamista suunnittelevalle ihmiselle? Mikä olisi sun mielestä kaiken A ja O? Mun mielestä kaiken A ja O on se, että koskaan ei ole hyvä hetki, koskaan ei ole oikea aika, mutta mitään ei saa, jos ei koskaan yritä. Se on muuta kuin vaan niin kuin lähtee tekemään. Että luottaa, että siivet kantaa. Kyllä, nimenomaan, juuri näin. Hyvä. Kiitos erittäin paljon. Ihanaa, että olit mun haastattelussa. Kiitos. Onnea menestystä jatkoonkin. Kiitos.